luen ohjeita ja harjaasentaa. Vaikka tää taitaa olla tuttu juttu. Harri, muista, että tässä on hiilimonoksidin vaara. Kuule, hiilimonoksidit lähtee pois. Sitten testataan. Nappi, nappi, nappi. Missä se nappi on? Tuolla. Antaako se kipinä? Nyt! Oho, tammu. Korkataan. Kuppi. Kuppi. Sä tohon suuntaan, mä menen tohon suuntaan. Ami. Näin sitä vaan. Skål. Oho, nyt mä sotkin, kun mä ensin valitin sulle. Kuva. Täytyy vähän jähtyä.